Tenemme mennään suoraan kakkoseen. Voitais mennä vaikka tuota reunaa pitkin siinä. No niin, huomenta. Huomaatte varmaan, tällä ollaan joulukalenterin kimpussa. Pukkisi jäi vetää ahventa avannosta. Tänään me mennään suoraan kakkoseen. Voitais mennä vaikka tuota reunaa pitkin siinä. Noin. Siellä kakkonen häämötty. Jännitetäänkö vai avataanko? Se on muuten hyvä tuo lirpake. Noin. Joko te näette mikä siellä on? Varovasti sano rovasti. Niin kuin mä jo äsken sanoin, niin liian pienet rei. Vaikka ei mullakaan iso käsi ole. Mitä tätä tulee? XXS, et tosi pientä. Se on oikein äkkäällis. Ne on tommosia... Tarkentaako ikänäkään? Ei tietenkään. Pikalukkoja. Ei kyllä tarkennu. Mut kuitenkin. Me näemme huomenna. Tänään tuli pikalukot. Huomiseen.